Moro! Ootko miettinyt teidän unelma-asiakkaan ostopolkua? Jep, kuinka paljon te olette suunnitellut sinne eri vaiheisiin erityyppisiä sisältöjä tai toimenpiteitä? Ja tämähän on oikeasti ihan super tärkeää. Eli pitää aina miettiä, että missä vaiheessa se asiakas menee siellä ostopolulla ja mitä tuotetaan mihinkin ostopolun eri vaiheeseen. Ja siis koska asiakashan on aivan eri fiiliksellä siellä riippuen missä se on. Eli ettei liian varhaisessa vaiheessa esimerkiksi ruveta tunkea jotain osta mainontaa vaikka heille. Kyllä, ja sitten täytyy myös muistaa, että se ostopolkuhan ei katkea siihen ostopäätökseen. Eli sitten pitäisi miettiä, miten puhutellaan sen jälkeen myös. Eli olemassa olevat asiakkaat, tavallaan se asiakkuuden jälkihoito ynnä muu. Ja tähänhän liittyy todella vahvasti just se niinku yhteisöllisyyden rakentaminen. Ja tämä on myös vähän semmoinen trendaava aihe, mitä nyt niinku alalla puhuttaa paljon, että miten me luodaan sitä yhteisöllisyyttä sinne brändiin. Niin, ja tämä kaikki johtuu siis siitä, että kuluttajat haluaa tällä hetkellä yhä helposti lähestyttävämpiä brändejä. Ja semmoista aitoutta, ei liian kiilloteltua, ei missään nimessä liian kiilloteltua saa olla.